Moi vaan, täällä LPSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään olisi sitten pitkästä aikaa videota, koska siitä on vähän aikaa, kun mä olen viimeksi videota julkaissut ja kuvannut. Mutta nyt sitten täällä taas ollaan. Ja mitä tänään on aiheena? Niin, te tiedätte varmastikin ne videot, missä ihmiset testaa Instagram beauty hacksejä. Ja sitten katsoo, että ovatko ne totta vai eivätkö ole ja toimivatko ne oikeasti ja silleen. Niin tässä videossa mä testaan LPS-hacksejä ja LPS-lifehacksejä, mitä mä löysin niin kuin englanninkielisiä videoita tuolta YouTuben puolelta. Ja nyt sitten me testataan, että toimiiko nämä LPS-lifehacksit oikeasti ja näin. No, eiköhän mennä videon pariin. By the way, mä katsoin mun tietokoneelta noita lifehacksia YouTubesta ja katsotaan mitä löytyy ja sitten testataan. Ja nää on sit sillä miten mä niin kun ymmärrän noi hacksit, että minun suomennoksellani ja tai siis niin kun sillä miten mä tajuan ne hacksit, niin mä sitten niin kun toteutan ne sillä miten minä tajuan, että mitä sitä tarkoitetaan tai silleen. Okei, eli eiköhän oteta eka tämmönen life hack. Eli siis, ideana oli nyt se, että käyttää videossa niinku taustana kirjaa, vihkoa, jotain boksia tai jotain vastaavaa. Okei. Mä oon tehnyt tätä muutenkin, mutta testataan nyt kuitenkin. No niin, mä löysin nyt tällaisen leopardivihkon. Mä en liikuttanut tätä petsin päätä. Mä löysin tällaisen leopardivihkon. Ja joo, mä oon tehnyt tällä tavalla ennenkin tai käyttänyt just kaikkia kirjoja tai vastaavia taustana. Ja mun mielestä tää toimii ja just ei kannata välttämättä aina ostaa mitään kauhean hienoja taustaa, kun kaikki tämmöset vihkot ja boksit ja kaikki niin toimii taustana. Tosi hyvin, tää oli vaan vähän pieni tausta, niin tää on aika pieni tää vihko, niin sen takia mä en nyt tätä käyttänyt, mutta tämä häksi on ainakin minun mielestäni hyväksytty, että toimii. Tai no niinku tosta äskeisestä lifehackista, niin ei ollut mulla niinku kauheasti niinku elämää helpottavaa asiaa, koska mä niinku käytin tätä juttua jo, niin tiesin ton oikeastaan. Mutta seuraava lifehacksi oli tämmöinen, että tämä käytä tikkua. Siinä oli niinku laitettu, että sä voit käyttää esimerkiksi jotain vanhaa tikkarin tikkua, mutta mulla ei nyt löytynyt tikkarin tikkua, niin saadaan nyt tyytyä hammastikkuun. Ei tää on hammastikku, tää on koktailtikku. Ja muista kun mä tein sen askelteluvideon, niin siinäkin mä sanoin, että tää on koko ajan hammastikuksi. Mutta ihmiset, mä keksin uuden lifehacksin. Katsokaa. Joo, mut se niin siinä sanottiin, että teipataan teletennitooksi. Mutta itse asiassa nyt minä tajusin, kaikki ihmiset, jotka käytät tikkuja. Jos teillä on tämmönen rusetti, niin senhän voi tunkea tonne väliin. Mutta se ei välttämättä kyllä pysy sitten pitemmän aikaa, kun sä teet tällä ja kaikkea. Mutta kyllähän tää siis aina tää tikkuhommeliini toimii. Kuten myös sormet toimii, mutta tää tikkuhommeliini toimii. Tää on ehkä vähän lyhyt, koska niin, mutta siinä oli itse asiassa sanottu, että käytettäis tätä tikkarin tikkua, niin ei sekään mun mielestä kyllä mitenkään kauhean pitkä ole. Mutta tikkuhamma toimii ihan hyvin videoissa ja jos tykkää just tällainen, että tää näyttää hienommalta tietysti silloin. En mä tiedä kumpi näyttää hienommalta, mutta tietysti se liikuttaminen voi vähän rajoittua tikuilla, vaikka kyllä sekin silloin onnistuu, mutta minä hyväksyn kuitenkin, tai siis hyväksyn tavallaan häksin, koska mun mielestä petsivideoita voi tehdä tikuilla, sormilla, siimoilla, mitä sä ikinä keksitkään, mutta tää tikkujuttu on mun mielestä ihan hyvä itse asiassa, vaikka en itsekään kauheasti käytäkään, paitsi jossakin videossa olen joskus käyttänyt. Siinä Saara Superpowers musiikkivideossa varmaan käytin, joo, tikkuja.
Sitten niitä ei voi ehkä enää kutsua tikuiksi, ne oli niin massiivisia, ne oli sellaisen mini-biljardin semmosia keppejä. Mut kuitenkin. Seuraava häksi liittyikin sitten Petsin pesemiseen. Mulla ei ole kovasti nyt likaisia petsiä, mutta mä otan tuolta nyt joku petsin vaan. Ideana on varmaan sitten lähinnäkin se, että kun sä peset petsin, niin tänne kaula juttuun menee vettä, niin sitten että sinne ei menisi vettä, niin tämä häksi niin kun auttaisi siinä. Eiköhän kokeilla. Mä en tiedä, onnistuinko mä tässä nyt kauhean hyvin, mutta siis tätä tässä niinku meinattiin. Ja sitten mä kyllä pesän mun pettiä siinä näin. Mun mielestä on siinä mielessä vähän huono. Mutta kuitenkin mä mietin, että sitten jos mä... Tää on kuitenkin aika iso. Niin pitäis ehkä olla vähän pienempi, koska ethän se pysty pesään tosta kaulan läheltä sitä. Ja tää ei nähtävästi ole häksi niille petseille, jotka ovat niinku kaulasta likaisia. Eiköhän kuivata tää ja mennä tsekkaamaan mun huoneeseen, että onko tän päässä vettä. En näe mikään pro tässä, että onko täällä päänsisessä nyt vettä vai ei, mutta ei sieltä nyt kauheasti sitä ainakaan valo, mutta en mä sitä kyllä kauheasti pessykään. Mun mielestä toi häksy on vähän siitä huono, että kun tuo, jotenkin jos se kaula on sitten märkä, ei märkä kuin likoinen, ja sitten jos sä haluat pestä oikeasti sun petsin, niin eihän toi loppujen lopuksi kauheasti auta, jos sun petsi on oikeasti likainen ja sä sitten niinku saippualla teet, niin se silti menee sinne. Eli mä sanoisin, että toi häksi on ihan toimiva, jos sun petsi on niinku pintapuolisesti likainen, että sun päässä on esimerkiksi jotain mutaa tai jotain. Mutta jos sun petsi on sillain likainen, että sun pitää pestä se saippualla, niin mun mielestä toi ei kyllä silloin auta oikein mitään toi häksi. Seuraava häksini liittyy nähtävästi jotenkin tohon siihen kelmuun, että kun sä kuvaat videota ja laitat kelmun tuohon pöydälle, niin sitten, jos syöt jotain roskaa, niin ne on siinä sitten siinä kelmussa. No, testataanpas nyt sitten. Eli mä en nyt kauhean laadukkaasti kelmuttanut tätä, koska mä nyt vaan laitoin ton kelmun tuohon tuolla tavalla hienosti. Että siinä nyt on kelmu. Ja sitten otetaan täältä joku asia, joka sukkee. Tämä todellakin aina sotkee. Mä kyllä tiedän, miten mä saan tän nyt jotenkin sillain. No, nyt kuva. Olevinaan tää nyt menee vaikka tähän jossain petsivideossa sillain. Näin. Tää kelmujuttu on siitä vaan huono, että kun se kelmu on aina kuitenkin näkyvä, että jos mulla on tuo alla joku semmonen tekonurmikko tai jotain, niin sitten se tekonurmikko kuitenkin menee tähän ihme roskaan. Tai tämmöiseen pieneen roskaan, niin siinä mielessä se on vähän huono. Ja sitten otetaan tämä pois ja tadaa! Näin. Eli kuten mä oikeesti niin kun arvasinkin, niin kyllähän toi häksi niin kun toimii ja on toimiva. Mutta siinä on vaan se, että jos sulla esimerkiksi just on joku tekonurmikko, niin se tekonurmikko kuitenkin niin likaantuu, että sä nyt siihen päälle laitat sitä kelmaa, koska se näyttää vähän tyhmältä. Niin että miten sä voit hyödyntää tätä kelmoa sillä tavalla, että se kelmu ei näy, että sä käytät kelmoa. Niin siinä voi olla eri juttuja, mutta kyllähän toi sillä niin kuin periaatteessa toimii, mutta en mä tiedä, onko se sitten niin kauhean niin kuin toimiva siinä mielessä, kun se kelmu näkyy siinä. Kertokaa, jos toissa oli joku muu idea, mutta kuitenkin. Okei, viimeinen häksi, mitä testataan tässä videossa, liittyy jotenkin tuohon petsin itkemiseen. Eli ettei käytäkään niin kun, vettä, vaan jotain muuta. Testataan. Ideanahan olikin nähtävästi se, että käytetään niin kun, saippua. Jos mä ymmärsin niin kun oikein, että ideana oli käyttää saippua itkuna. Näin. Ja siinä oli kai ideana nähtävästi se, että se niinku pysyy kauan, mutta en mä...
Mut se näyttää toi keltainen saippa, että sit kun se tulee alas, niin jaa. Mä en tiedä, että miksi mä käyttäisin saippua. Okei, nyt mä pesen tän. Okei. Mä en tiedä, miksi mä tekisin mun elämästä niinku vaikeampaa niinku käyttämällä saippua itkuna, kun mä voin käyttää vettä. Mä en tiedä, miksi mä käyttäisin saippua, kun joo, mä tajuan, että se ei valu niin nopeasti tuo saippua kuin vesi. Mutta kyllähän oikeillakin niinku ihmisillä niin se kyynel valuu sillain nopeasti, eikä se jää tuollaiseksi köntiksi tuohon sillain, ettei se valu. Että jotenkin se ei näytä ehkä niin luonnolliselta. Ja sitten kun se saippua tulee pois, niin tuohon jää semmoinen kiva semmoinen köntti. Niin en mä tiedä, onko toi niin kauhean tarpeellinen häksi kuitenkaan. Ja joo, mutta tässä kaikki tällä kertaa. Ja toivottavasti tykkäsitte. Ja jos haluaisitte, että mä testaisin niin kun jostain toisesta videosta esimerkiksi noita häksejä, niin jos te haluaisitte tästä esim. Kakkososan, niin kommentoikaa ihmeessä ja joo. Eiköhän nähdä ensi videossa. Moikkaa!